On olemassa koneita ja koneita, moneen eri käyttötarkoitukseen, tehokkaita ja vähemmän tehokkaita. Pitää vain valita oikea kone jokaiseen käyttötarkoitukseen. Kone on usein osa kokonaisuutta. Sen pitää saumattomasti soveltua muuhun tuotantoon. Sahateollisuudelle harvesteri on tärkeä. Se on sahan ensimmäinen kone tuotannon alkupäässä. Se on omalta tärkeältä osaltaan ratkaisemassa sahan kannattavuutta. Se on sahan ensimmäinen dimensiolajittelija ja sahatavaran laaduntarkkailija. Se määrittelee pitkälti sahatavarasta saatavan hinnan. Mutta vaativa työ asettaa koneelle myös korkeita vaatimuksia. Siis kunnon kone kunnon työhön. Iso Valmet 902 harvesteri on tehokas. Se käsittelee 2 puuta kerrallaan. Toista karsii ja katkoo, toista kaataa. Ja tämä näkyy tietenkin myös sen hakkuutuloksissa. Kun mennään 300 litran rungoista järeämpiin, ison harvesterin hakkuutuotos nousee. Eteläsuomalainen päätehakkuu on hyvin useasti keskijäreydeltään yli 300 litraa. Tärkein rungon katkaisukohtien määrääjä on laatu. Laaturajojen määrittely harvesterityöskentelyssä jää ihmisen tekemien havaintojen varaan. 902 ohjauslogiikka ymmärtää kuljettajan sormenliikkeistä katkaista tukin laaturajan takaa. Sen jälkeen, kun rungosta on jäljellä vain yhtä laatuluokkaa, eikä vikaisuuksia ole, iso harvesteri osaa itse jakaa rungon optimaalisesti, vapauttaen kuljettajan kaatotyöhön. Tarkka optioapteeraus on mahdollista vain 902. Se edellyttää tarkkoja runkokohtaisia havaintoja. Rungoista mitataan jatkuvasti pituutta ja paksuutta. Tietokone, jossa on 164 kilon muistikapasiteetti, laatii puun kulkiessa ennusteet katkaisukohtien sijainnista. Tällöin ei runkoa tarvitse pysäyttää eikä peruuttaa tarpeettomasti prosessin kuluessa. Samanaikaisesti tietokone laskee edullisimman apteerausratkaisun rungolle ja katkoo rungon juuri sellaisiksi tukkidimensioiksi kuin vastaanottava sahalaitos kulloinkin tarvitsee. Tehdyn puutavaran tietokone tallentaa muistiinsa kiintokuutiometreinä ja tulostaa puutavara lajeittain halutussa muodossa. Ainoastaan isolla harvesterilla saavutetaan riittävä tarkkuus. Valmet 902 anturit ja tunnusteluelimet on mitoitettu riittävän suuriksi. Isossa harvesterissa on suurikokoiset muotoillut kumipyörät, jotka syöttävät puuta aina ilman vaurioita. Tukkien katkaisu on niin tehokas, ettei niihin synny halkeamisvaurioita. Tietokone ohjaa ison harvesterin liikkeitä. Kuljettajalle, joka istuu lähes äänettömässä ohjaamossa, jää työvaiheiden lomaan lepoaikaa. Samaan aikaan, kun kone automaattisesti käsittelee rungon latvaosaa, missä katkaisukohdat määräytyvät mittojen perusteella, kuljettaja voi keskittyä kaatotyöhön ja tärkeiden laatuhavaintojen tekemiseen. Näin ihminen ja kone ovat saumattomasti yhteistyössä. Valmet 902 on oikea kone silloin, kun päätehakkuusta halutaan sahalle korkeatasoista raaka-ainetta. Kun pyritään tehokkuuteen, kun halutaan koneelta varmatoimisuutta ja huoltoystävällisyyttä. Kun ajatellaan kuljettajan ergonomiaa ja työviihtyvyyttä. Kun halutaan siis oikea kone oikeaan paikkaan. Silloin oikea kone on Valmet 902.